Tänään mä haluan puhua siitä, että miten saatte rahaa, jos teillä on joku taito. Osa tästä on tosi simppeliä tietoa, mutta lähdetään kuitenkin siitä, että on 2 kategoriaa, mitä te voitte tehdä. Eli kun teillä on taito, sitten teillä on työ ja opetus. Te voitte tehdä sitä työksenne tai opettaa sitä muille. Elikkä otetaan työ esimerkiksi ja sen alakategoriat. Eli te voitte tehdä tuntitöinä, joka tunti teille maksetaan tietty palkka, kuukausitöinä, joka kuukausi teille maksetaan tietty palkka. Sitten voitte tehdä komissioina. Aina kun te saatte jonkun projektin valmiiksi, niin teille maksetaan siitä. Ja sitten te voitte tehdä tuotteen. Eli joku simppeli esimerkki on se, että jos sä kudot joku tuotteen, tässä laukku, kudoin sen, myyn sen. Tuote ja sitten työkalu. Työkalu on taas niille sen alan ammattilaisille. Se on myös tuote, mutta se ei ole sun asiakasryhmälle, vaan se on sen alan ammattilaisille. Esimerkiksi tässä esimerkissä niin kutomistikku, se on joku uusi hieno kutomistikku, millä hän saa tehtyä koukut paremmin, niin se olisi niinku työkalu. Ja otetaan näistä esimerkiksi pari eri ammattia. Lähdetään vaikka kokista. Okei, kokki voi ihan samallaan tehdä ravintolalla tuntitöinä, kuukausitöinä, komissiona yhden päivän tai tapahtumaan, kun se tekee kaikki ruuat, niin se on komissio. Kun se saa sen projekti valmiiksi, niin se saa palkan. No niin, mutta otetaan esimerkiksi tuote. Kun tuotehan on se safka, minkä se kokki tekee ja se vie asiakkaalle. Sen ravintolan nälkäinen asiakas on se asiakas tässä tapauksessa. No niin, mutta tehdään tästä vähän mielenkiintoisempaa. Miten tämä kokki saisi sen tuotteen markkinoille ilman, että sen pitäisi joka kerta tehdä jokaiselle asiakkaalle kerran ja saada siitä palkkaa? No niin, tässä on pari uutta konseptia, mihin kategorioihin nämä voi laittaa. Elikkä aktiiviset työt. Aktiivisia työtä on nämä tuntityöt ja kuukausityöt ja komissiot. Koska silloin kun sä teet niitä töitä, niin sä saat rahaa. Pelkästään silloin kun sä teet niitä, niin sä saat rahaa. Eli pelkästään kun sä oot töissä, tai kun sä teet sen kuukauden töitä, tai kun sä saat sen projektin valmiiksi, niin sä saat fyrkkaa. Sitten meillä on kertautuvat. Kertautuvat palkkiot on esimerkiksi sellaisia, että jos sä oot kokkina ja sä teet, jokainen buffettiin tuleva maksaa sulle erikseen 10. Se ei tarkoita sitä, että sun pitää tehdä 10 verran ruokaa joka kerta, vaan sä teet tietyn määrän ruokaa ja jos se olisi pelkkä komissio, niin sä saisit siitä vaan palkan. Mutta koska tää on kertautuva, kaikki maksaa sulle, jokainen yksittäinen asiakas tulee sisään, se maksaa sulle 10 siitä buffetista, mutta sun ei tarvitse tehdä lisää ruokaa joka kerta. Joten se kertautuu. Tää on kertautuva. Eli on ne aktiiviset, sitten on kertautuvat ja sitten on passiiviset. Passiivinen voisi olla vaikka semmoinen, että kokilla on joku resepti. Se keksii joka päivä uuden reseptin tai se on kehittänyt reseptejä, 10 reseptejä. Ja se laittaa ne sen nettisivulle. Ja se sanoo, että maksatte $50, 50 €, niin saatte kaikki mun reseptit. Ja kuka vaan voi mennä sinne niin sen nettisivuille ja ostaa ne reseptit. Ja sen kokin ei tarvitse tehdä yhtään mitään sen rahan
puolesta enää. Se on tehnyt sen työn jo etukäteen. Tää on passiiviset tulot. Noniin. Sitten meillä on toisena kategoriana opetus. Elikkä jos teillä on joku taito, te voitte opettaa sitä muille ja saada sillä rahaa. Elikkä siinä kanssa on samalla lailla aktiiviset työt, eli sä voit tehdä sitä tuntitöinä tai opettaa yhtä henkilöä kerrallaan tai luokkaa koulussa ja saat tunnin tai kuukausipalkan tai projektipalkan jokaisesta. Mut sitten siinä on ihan samalla lailla sit kertautuvat tulot. Elikkä jos sä opetat seminaarin tai kurssin, jos sä oot kokki ja sä opetat kokkausta kurssina, joten jokainen, joka sille kurssille tulee, maksaa sulle vaikka 100 siitä kurssista. Ja sä silti opetat sen saman kurssin. Mitä enemmän ihmisiä, sitä enemmän sitä rahaa kertautuu. Se on kertautuvia tuloja. Ja sitten siellä on samalla lailla sitten passiiviset tulot. Eli jos sulla on vaikka joku infotuote, miten kokkaat lasagnen? Miten teet kaikkein parhaat sufleet tai jotain muuta? Niin sä voit ihan samalla lailla myydä sen tuotteen eteenpäin passiivisesti niin, ettei sun tarvitse tehdä sille mitään sen jälkeen, kun sä oot tehnyt sen työn kerran. Ja mun mielestä tää on aivan mahtava luokka tässä, tää passiivinen. Se ei tarkoita sitä, että teen koskaan tarvitse tehdä enää töitä, vaan se tarkoittaa sitä, että se pikkuhiljaa kertautuu se työ sieltä. Näin. Mutta siis käydään vielä läpi noin. Tää on niinku business 101 helpot jutut. Käydään läpi. Elikkä teillä on joku taito. Te voitte tehdä sitä työksenne tai opettaa sitä. Aika pitkälti samoja juttuja, kun lähdetään enemmän laittaa ne kategorioihin. Aktiiviset tulot, eli pelkästään, sä saatte rahaa pelkästään silloin, kun te teette niitä just nyt. Niin kuin on sovittu. Kertautuvat tulot, mitä enemmän te saatte ihmiset kiinnostumaan siitä, sitä enemmän te saatte rahaa siitä, mutta teidän siitä pitää aktiivisesti tehdä sitä. Ja passiiviset tulot, te teette työn ensin ja sitten rupeatte pikkuhiljaa saamaan siitä tuloja ja siihen ei enää tarvita teitä, että te saatte ne tulot, vaan ne itsestään sieltä kertautuu. Elikkä siinä aika pitkälti simppeli hommaa, mutta aina hyvä kerrata. Ei muu muuta. Redheart Lifeista, Jesse Redheart ja täältä Barcelonasta näkemiin.